Okei. Tervetuloa Raccoon Box Art Academyn ensimmäiseen jaksoon. Viime torstaina oli tunti, mutta kun siellä ei ollut oppilaita, mä oon vasta lanseerannut tämän tuotteen tai tämän koulun, niin mä olisin jopa ollut siis onnesta iloinen ja tietysti yllättynyt, jos siihen olisi ehtinyt oppilaita tulla. Niin nyt mä korvaan sen sillä, että mä teen tämmöisen videon, että mitä me oltaisiin opiskeltu siellä. Mä oon tällä hetkellä tässä pikkuruudussa, mä en ole vielä keksinyt, kun kaikki on mulle uutta, mä en ole vielä keksinyt, että miten mä saan itteni sillä lailla, että nauhoitettu ensin, että mä oon niinku isossa ja sitten mä pienennän siihen näyttöön, minkä te näette tässä mun edessä. Elikkä mun tavoite on tehdä siis laadukasta taideopettamista ja mä aloitan 4-7-vuotiaista lapsista. Mä uskon, että nämä lapset ja tämän ikäiset lapset on niinku mahdollisesti niinku elämänsä luovuuden huipussa, jos ne ei lähde sit niinku kehittämään omaa taiteellisuuttaan. Ja mä toivon, että Raccoon Box Art Academy antaa mahdollisuuden näille lapsille ja pienen kipinän siihen, että heistä voisi tulla koko elämänsä mittaisia taiteilijoita. Ja erityisesti sellaisia taiteilijoita, jotka saavat sit elämässään aikuisena tienestin siitä taiteesta. Mun mielestä se on kaikista tärkeintä. Toiseksi tärkeintä on tehdä hyvää taidetta. Ja nämä kaksi asiaa me käydään läpi sit Raccoon Box Art Academyn opeissa. Tässä on nyt ensimmäinen logo, mitä mä olen nopeasti tuottanut ja piirtänyt. Ja sitten siellä on takana 5-vuotiaan lapsen piirtämä yksisarvinen. Mennään tästä näin eteenpäin. Meidän tehtävä tänään on ratkaista visuaalisia laskutehtäviä. Mä näytän teille. Eli meidän tehtävä on ratkaista, että mitä tapahtuu, kun yhdistää tämän ja tämän. Millainen muoto siitä tulee tämä. Tämä on hyvin pelkistetty versio siitä, kun aikuiset tekee älykkyysosamäärätestiä. Ja kun me opitaan lukemaan tämmöisiä kuvia, tässä voisi periaatteessa siis olla esimerkiksi 1+2, jos sä oot, mä en tiedä sun iästä tai minkä ikäinen sä oot, mutta voi olla, että sä osaat laskea, eli 1 sormi plus 2 sormea on 3 sormea. Niin miten lasketaan iso ympyrä ja pieni ympyrä, niin millainen kuva siitä tulee? Tämmöiset visuaaliset laskutehtävät on äärimmäisen tärkeitä silloin, kun sä muotoilet, luot uutta, ymmärrät kuvaa. Tämä on yksi tehtävä, mitä me käydään tänään läpi, ja sitten sen jälkeen me piirretään toi kuva. Ja mä opetan, että kuinka toi kuva laitetaan yksinkertaisiin osiin, koska silloin, jos toi nyt näyttää, että se on vaikea piirtää, niin silloin me ymmärretään, että silloin kun me yksinkertaistetaan tämmöinen monimutkainen kuva, niin silloin siitä tulee yhtäkkiä helppo. Mutta tehdäänpä niin, että laitetaan noi piiloon ja aloitetaan meidän laskutehtävästä. Tämä on tietysti vaikea, koska mä oon nyt yksin tässä ja puhun sulle, mutta kun mä en pysty keskustelemaan sun kanssa, ja se on se Raccoon Box Art Academyn tärkein tehtävä, että meillä olisi molemmilla avoin videoyhteys. Ja siinä paisuu hyvästä kahvista. Niin silloin mä kysyisin sulta, että mitä sä luulet, että jos niinku ison ympyrän päälle laitetaan pieni ympyrä, niin millainen kuvio siitä tulee? Niin se on se opetuksen kaikista hauskin juttu, koska pystyy kommunikoida ja sitten mä pystyn nähdä, että millaisia kuvia ja piirustuksia sä teet ja millaisia ajatuksia sulla on. Mutta nyt me mennään vaan läpi ja mä opetan pikkusen ajattelemaan, eli plusmerkki, aloitetaan tosi perusteista. Mä oletan, että sä oot joko pienen lapsen vanhempi, kuka katsoo tätä, tai ehkä sit mun ystävä tai joku, tai sit sä oot pikkulapsi. Ja mä puhun tästä, niin kuin oletan nyt, että sä oot pikkulapsi, ja toi risti tarkoittaa plusmerkkiä, eli
silloin plussataan jotain, eli lisätään jokin asia toiseen. Tämä tämmöinen kahden päällekkäisen viivan tarkoittaa on-merkkiä, mikä tarkoittaa, eli voisi kirjoittaa konstantin nikkari ja sitten tuommoisella on-merkillä kirjoittaa Raccoon Box Art Academyn opettaja. Mutta tässä tapauksessa me plussataan siis tämä iso punainen ympyrä, tämä pieni musta ympyrä plussataan tähän ison punaisen ympyrän päälle. Ja tämä menee aina sillä lailla, että silloin kun plussataan, niin ensin on asia, mihin plussataan se, ja sitten tulee se asia, mikä pistetään sen asian tavallaan päälle. Niin jos sä nyt laittaisit tämän pienen mustan ympyrän tämän punaisen päälle, niin mä pyytäisin nyt sua piirtää sitä, mutta ja sä voit tietysti, jos sä satut nyt seuraamaan tätä videota, niin piirtää ja pistää tämän videopaussille, sitten ensin koittaa itse, että millainen muoto tästä yhdistelmästä tulee. Mutta nyt mä otan tämän peitteen pois ja paljastan, että siitä tulee tämmöinen punainen ympyrä, missä on musta piste päällä. Tämä on se logiikka, miten visuaalisia laskutehtäviä tehdään. Nyt kun sä oot tätä jo harjoitellut, niin voi olla, että sä hoksaat, että mitä tapahtuu, kun tähän 3 punaiseen neliöön plussataan yksi musta neliö. Ja tosi tärkeää tässä on myös huomata näiden muotojen sijainti. Eli jos sä plussaat ton, niin muista myös, että sen asian sijainti pysyy ennallaan. Eli sä et voi plussaa niin, että sitten se lopputulos on, että sulla on tässä yksi punainen ja tässä yksi musta. Eli yhtäkkiä tämä musta on tullut täältä oikeasta yläkulmasta tänne ala vasemmalle. Vaan se pitää oman paikkansa ja silloin kun nämä plussataan yhteen, siitä tulee 4 laatikkoa ja se yksi on silloin tuolla oikealla ylhäällä. Tämä on ehkä jopa helpompi kuin tuo edellinen. Meillä on vasemmalle menevä punainen nuoli ja sitten ylöspäin menevä musta nuoli. Niin nyt kun ne plussataan yhteen, niin kumpi nuoli on tässä kuvassa päällä? Eli tämä punainen oli se ensimmäinen plussattava asia, tai se asia, mihin plussataan, mihin lisätään, ja tämä on se, mikä lisätään sen asian päälle. Eli siinä tapauksessa silloin musta nuoli tulee punaisen nuolen päälle. Näin. Sitten tässä on tehtävä, jossa itse asiassa voi olla, että se ratkaisu on sun silmien edessä ja sulla on siis valkoinen kolmio, joka seisoo kannallaan. Sillä on mustat ääriviivat ja sitten siihen plussataan kolmio, josta puolet on mustaa ja puolet on valkoista. Eli sitten laitetaan vaan ne päällekkäin. Niin siinä tapauksessa tämä yhdistetty kuva näyttää silloin tältä. Eli se näyttää samalta kuin tämä. Ja se johtuu siitä siis, että valkoinen väri on myös väriä yhtä lailla kuin musta väri. Ja tämä valkoinen siis vaan tavallaan peittää tämän toisen valkoisen ja silloinhan se niin kuin näyttää samalta. Niin silloin kun nämä kaksi muotoa lisätään toisiinsa, niin siitä tulee tällainen. Voi olla, että ensi kerralla me jatketaan näistä tai sitten me ehkä jopa otetaan vähennyslasku. Voi tehdä tähän esimerkki. Mitä jos tämä olisi vähennyslasku? Niin tähän mä selittäisin ton. Jos sulla on iso omena ja sitten sä ottaisit siitä isosta omenasta
pienen omenan kokoisen palan, niin millainen omena sulle jää? Ja se siis tarkoittaa, että tästä isosta, sanotaan, että tämä on omena, poistetaan tämmöinen pieni omenan pala, niin silloin tästä tulee näyttää, niin silloin siitä tulee donitsi. Toivottavasti sä hoksaat, että miten näitä visuaalisia laskutehtäviä tehdään. Mun mielestä on mielenkiintoista. Mä koko elämä oon ollut hyvin visuaalinen kaveri ja jotenkin tämä tuntuu hauskalta. Sitten kun meistä tulee hyvä ratkaista tämmöisiä tehtäviä, niin sitten me voidaan ruveta katsoa, että kuinka hyvin me ratkaistaisiin aikuisten älykkyysosamäärä tehtäviä, koska ne on vähän vastaavia. Siitä täytyy ymmärtää, että mitä siinä kuvassa tapahtuu ja miten ne muodot elää keskenään. Mutta aika ruveta piirtämään. Mä otan tähän esille mun piirustuslevyn. No niin, sainpas mä se toimimaan. Ja eli Giuseppe Ramos. Giuseppe on mun mielestä italialainen versio Jooseppi nimestä. Giuseppe Ramos on tehnyt tämmöisen narulla hyppivän yksisarvisen. Tänään me piirretään se. Pistää se tuohon pieneksi. Meidän pitää ensin analysoida, mitä muotoja tässä on. Mä otan täältä sun tehtävä tämmöisissä tehtävissä on pitää edessä valkoista paperia ja värikyniä. Ja mä piirrän tähän digitaaliselle ruudulle, sä piirrät nyt paperille. Myöhemmin me ruvetaan molemmat piirtää digitaalisesti. Mun myös siis tavoite on Raccoon Box Arts Academyssä, että me kaikki sekä oppilaat että opettajat piirretään digitaalisesti ja selvitetään, että mitä digitaalisessa ympäristössä pystyy tehdä. Esimerkiksi, jos me piirretään sitten jossain kohtaa oma yksisarvinen, niin sen digitaalisen kuvan, ja jos me piirretään se siis digitaalisesti, sen digitaalisen kuvan voi tulostaa omalle paidalle. Kuvittelepa menevässä päiväkotiin, ja sulla on oma iso yksisarvinen sun paidassa. Mun mielestä se olisi siisti. Mä opiskelen psykologiaa Amsterdamin yliopistossa, ja mun mielestä se olisi hauskaa paidassa, missä on iso yksisarvinen, ja sitten tieto vielä siitä, että mä olen sen tehnyt. Joo, eli lähdetään tekemään tätä. On tuossa noin. Ihan lyijykynä. Eli meidän pitää analysoida, että mitä muotoja meillä on tässä kaverissa. Niin meillä on kaksi isoa muotoa, mistä me voidaan lähteä. Meillä on tämmöinen pää tässä. Ja sitten meillä on tämmöinen kroppa. Niin me voidaan aloittaa siitä. Siis ihan yksinkertaisesti. Mä en tykkää tästä. Onko tämä kivempi? Tämä on kiva. Noin. Elikkä meidän täytyy ensin siis piirtää silloin toi pää. Pää ei ole täysin pyöreä, ei ole tämmöinen, vaan se on pikkusen tuommoinen soikea kananmuna. Eli se pikkusen levenee tänne alaspäin ja ylöspäin se on pikkusen suipompi. Ja jos sä huomaat, niin toi pää on... Pyyhin noin mun
tuosta yli. Niin toi pää on isompi kuin toi vartalo. Ja mä näytän sulle, mitä mä tarkoitan sillä. Eli jos mä otan tämän pään tästä. Noniin. Eli kun mä kopioin tämän pään tästä ja jos mä siirrän tämän tähän alle, niin sehän on isompi kuin toi kroppa. Eli toi pää on isompi kuin toi kroppa. Tossa noin. Meidän täytyy muistaa se. Eli sit meidän tapauksessa, niin onko toi vähän onneton toi punainen? Se ei ole mun mielestä ei ole hyvä värivalinta nyt tähän näin. Me siirretään toi pois ja piirretään. Jep. Eli piirretään tummalla. Eli me piirretään pää. Piirretään ihan reilun kokoinen pää. Se on ehkä vähän liian kananmuna. Otetaan uusi. Liian tasainen. Noin. Olisiko siinä hyvän näköinen pää? Voidaan pikkusen ottaa kumittaa sitä siistimmäksi. Eli taiteessa on siisti se, että virheitä saa tehdä ja pitääkin, koska siinä sitten tulee jännittäviä elementtejä silloin, kun tekee virheitä. Ja nyt me tehdään, tämä on meidän pää, me tehdään siihen kroppa. Ja se kroppa menee tavallaan tuolla pään alla, niin me ei välitetä siitä, me laitetaan vaan toinen ympyrä nyt tavallaan tämän ympyrän päälle. Ja kunhan se on pikkusen pienempi, noin. Olisiko siinä? Tuntuu siltä, että tämä kroppa on nyt pikkusen pienempi kuin mitä toi pää on. Ja nyt me voidaan kumittaa toi kroppa tuosta alta, mikä tarkoittaa sitä, että toi kroppa on tuolla pään alla. Noniin, meillä on nyt 2 isoa muotoa tässä, 2 tärkeää muotoa. Seuraavat tärkeät muodot on tässä, pitäisikö meidän tehdä silmät ja suu? Se antaa vähän jotenkin elämää tälle kaverille. Huomioi, että silmät on yleensä pään keskipaikassa, keskialueella. Ihmisillä on myös silmät itse asiassa keskellä päätä, eli silmät eivät ole täällä eikä täällä, vaan silmät ovat keskellä päätä. Niin on myös tällä yksisarvisella. Me laitetaan tohon ja tuohon silmät ja sitten suu on täällä alempana. Taas hörppykahvia. Sitten meillä on kädet. Jos katsotaan tarkkaan, niin nämä kädet alkaa tuosta pään ja kropan haarautumasta. Tai mä en tiedä mikä tuo yhdistymisestä. Niin me lähdetään siitä piirtää ton yksisarvisen vasen käsi. Ja se piirretään ihan vaan näin ja näin. Mä oikein tykkään tuosta. Se käsi on pikkusen paksumpi tuolla ja pikkusen osumpi tuolla. Noin. Anteeksi. Sitten piirretään tää toinen käsi. Noin. Mä en kestä, tää on ihan sun näköinen. Sitten nämä yksisarvisen jalat, ne taipuu toiseen suuntaan, mihin nuo kädet. Ja ne taipuu siis alaspäin. Niin me otetaan täältä sivusta tämmönen pötkylä näin, ja sitten se lähtee taipuu tänne alaspäin. Ja sitten piirretään tosta se tonne kroppaan kiinni. Ja toinen jalka piirretään näin. Ja taas taipuu näin, ja tosta tonne kroppaan kiinni. Nyt tässä tapauksessa mä haluaisin, että nämä olisi pikkusen vahvemman näköiset kädet, ja se on heikon näköistä sen takia, koska se on niin ohut tossa. Niin mä otan mun kumin ja kumitan pikkusen tosta ja samoin tuolta. Ja sitten mä yhdistän nämä noin ja noin. Ja nyt musta tuntuu, että se on vähän se vahvempi kaveri. Sitten mä siirrän tää Giuseppen nimen pois tosta. Pistää se tonne. Ok. Meillä on sitten seuraavaksi meillä on tehtävä korvat. Pistetään korvista vaan hyvin
perusmuoto taas. Korvat ovat täällä hevosilla täällä päälaella. Ne on vähän tämmöiset, onko ne vähän tämmöiset päärynät? Vai minkä muotoiset ne oikein on? Noin, korvat. Ja sitten me piirretään yksisarvisen tärkeän asia, ja sehän on tietysti sen sarvi. Se sarvi on töttörö, vähän niin kuin jäätelötöttörö, paitsi että se on väärinpäin. Tai siis yksisarvisella se on siis oikeinpäin. Tietysti se on terävä pää edellä, koska jotta se voi sitten tehdä taikoja siitä yksisarvisen tai siis sarvestaan ja myös puolustaa itseään, jos tulee esimerkiksi jotkut, jotka haluaa olla sille ilkeitä. Niin me piirretään töttörö. Töttörö piirretään, se alareuna on tämmöinen kaarva. Me käydään sitten myöhemmin tunneilla läpi 3D-elementtejä, mutta nyt vaan seuraa tätä mun piirtämistä. Siellä on tämmöinen pieni yksisarvi ja sitten me kumitetaan sen nyt tuosta toi viiva pois. Ja se yksisarvi on tukan päällä, joten nyt on yksisarvisen alle tavallaan. Jos sä muistat siitä meidän harjoituksessa, kun me laitettiin esimerkiksi niitä palloja päällekkäin, niin nyt tässä samalla tavalla tämä yksisarvi on tässä kasvojen päällä. Ja nyt kasvojen ja sarven väliin meidän pitää saada tukka, niin kuin meillä on kerroksia siinä. Niin sitten me piirretään tämä tukka näin, ja se tukka lähtee tuolta tällain. Ja sitten se menee tonne melkein silmille. Ja sitten se tulee tuolta. Noin. Ja sitten meidän täytyy vähän kumittaa, että se tukan läpi ei näy sen kaverin päälakea. No niin, nyt sillä on tukka. Sitten me tehdään sen harja. Ja se harja lähtee täältä korvan takaa. Se menee vähän niin kuin näin. Näin. Ja sitten se menee noin. Ja sitten se menee tuolta käden alta takaa. Tällainen. Näin. Ja sitten tehdään sen häntä vielä. Ja häntä tulee... onko hevosilla häntä vai miksi sitä sanotaan? Enpä tiedä. Kutsutaan nyt hännäksi. Joku, kuka harrastaa ratsastamista, voisi minua opettaa. Tuossa on sen häntä. Sitten meiltä puuttuu korvista sisäkorvat. Eli korvista siis, korvahan ei ole vaan tämmöinen möntti, vaan siellä siis korvassa on... Mulla on muuten kuulokkeet päällä. Mä en tarvii noita kuulokkeita. Eli siis korvassahan on niinku ontelo, mikä menee tuonne sisälle, niin piirretään se näin. Näin. Ja tonne toiselle puolelle kans. Jos sä oisit piirtämässä mun kanssa videoyhteydellä, niin sä aina näyttäisit mulle, mitä sä oot piirtänyt, ja mä ohjaisin sua, koska mä oon huomannut, että siis, jos sä oot 4 tai 5, voi olla jopa 6-vuotiaalle, niin nämä ei ole ihan helppoja juttuja. Mutta silloin, kun sä oot niin kun mun kanssa piirtämässä, niin me saadaan tästä vaikeastakin hommasta tehtyä niin kun siisti. Mä lupaan sen sulle, että vaikka sä, ja mä rohkaisen sua, että sit vaan niin kun kokeilet vaan... Ja teet virheitä. Se on tärkeää. Tehdä virheitä ja oppia niistä. Eli nyt meillä on korvaontelot tuolla. Me tehdään kaviot. Noin. Ja sitten piirretään yksi viiva tohon. Ja sitten kaviot vielä näin. Ja näin. Ja sitten... Sitten meillä on kaikki. Sitten meillä on kaikki. Me voidaan piirtää vielä. Me voidaan piirtää vielä tuohon sarveen noin. Yksisarvisen sarvi on semmoinen, se rakentuu sillä lailla, että se pyörii ja kasvaa. Ja sitten kun se on kasvanut siihen mittaansa, niin se tulee semmoinen suippo.
Ja se kasvaa sillä lailla, että se pyörii niin kuin itsensä ympärillä. Ja siitä tulee nämä viivat, mitkä on nämä tämmöiset. Ne antaa meidän ymmärtää, että tuossa on niinku semmoista spiraalia tuossa sarvessa. Jos me katsottaisiin tuota sarvea, nythän me katsotaan sitä sarvea niinku sivusta, me nähdään sen niinku näin. Mutta jos me katsottaisiin sitä suoraan, jos tämä olisi se sarvi, ja jos me katsottaisiin sitä suoraan näin niinku yläpuolelta, niin se sarvi näyttäisi tältä. Eli tässä on se terävä pää, ja näitäkin me opetellaan enemmän silloin, kun niinku ymmärretään, että miten muoto käännetään paperilla toisinpäin. Ja kuinka meidän niin kuin mielikuvitusta me piirretään sen niin kuin toisesta kulmasta, niin siitä yksisarviset lähtee tämmöisiä kierteitä. Niin jos sä pystyt nyt kuvitella, niin tämä kierre, joka on täällä kaukana, on siis täällä ihan juuressa, ja sitten tämä kierre, joka on täällä ihan päässä, on niin kuin täällä päässä. Okei? Ei keskitytä tähän ihan niin kauheasti, että vielä. Tämä voi olla aika hankala juttu. Mutta meillä on hei kaikki tehty, niin nyt tässä vaiheessa ruvetaan värittämään. Ja mä tiedän, että monelle se värittäminen on kaikista kivointa. Ja toisille taas sit ääriviivojen piirtäminen on kivointa. Taiteessa sä voit tehdä molempia tai joko toista. Ja sitten toi hyppynaru me piirretään vähän myöhemmin. Elikkä aloitetaan tuosta yksisarvisesta turvasta. Se on pinkin värinen. Sä valitset pinkin värikynän, mä valitsen täältä punaisen värin ja sekoitan sitä niin kuin valkoiseen. Eli käydään nuo digitaaliset värit kans joskus läpi myöhemmin. Olisiko toi, mitä mä käytän? Joo, tässä. Okei. Elikkä sit piirretään turpa. Väritän turpaan täältä. Mä aloitan täältä alhaalta. Noin, se turpa menee sitten tuohon about puoleen väliin sitten. Sitten mä piirrän sitten noin tuohon. Noin. Sulla on tommonen pinkki turpa ja sitten voidaan piirtää sille tuohon poskipäälle. Noin pikkuset pisteet tuossa on niinku poskipunaa, koska se hymyilee ja sillä on kivaa. Niin sitten me piirretään nyt tuli aika kova, vahva. Piirretään noin. Ja noin. Ja sitten mä en tiedä tuossa Giuseppen muotoilussa, mä en tiedä mitä noi pikkupisteet tuossa, mutta pistetään nekin nyt tuohon noin. Tähän ne vois olla. Sitten samalla värillä muuten mennään ja väritetään noi korvan ontelot. Noin. Sitten sit vaihdetaan väriä. Me otetaan kaviot väritykseen ja me otetaan ruskea. Ruskea tulee keltaoranssista ja tumman sekoituksesta digitaalisesti. Siis sulla on varmaan ruskea ihan kynässä. Noin. Vähän liian tumma ruskea. Tai tommonen. Noin. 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 Alakaviot kans. Noin. Noin. Okei. Joo. Annetaanko vähän sen väriä tuolle kropalle, kun musta tuntuu, että siinä pikkusen, se ei ole ihan vaan valkoinen. Mä taisin ottaa siihen vähän semmoista, otetaanko vähän liilaa ja pikkusen liilaa mun tekisi mieli laittaa. No. Ei, toi on liian vahva liila. Toikin on liian vahva. Olisiko toi? No, tää on kiva.
Noin. Tonne. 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 Ja sit meidän pitäisi vaan maalata muuten nämä kasvotkin vähän sen tosta niinku liilaaksi. Noin. Mun mielestä on kiva, kun on niinku väritetty koko tuote, koko tavallaan koko sun työ. Et jos sä jätät valkoista paperia niinku sinne keskelle, niin sit siinä pitää olla joku tietty syy. Ja jopa valkoinenkin voisi olla niinku väritetty valkoisella puuvärillä, ainakin sillä tai sit tosi hennolla niinku jollain toisella värillä, koska luonnossa on hyvin harvoin niinku täysvalkoista. Lokit on esimerkiksi semmoinen, mikä on niinku tosi puhtaita valkoisia. Tietysti meidän kansallislintu joutsen on myös valkoinen. Mutta no, yksisarviset on myös valkoisia, mutta tässä nyt mun tapauksessa se on nyt vähän tämmöinen liilan kaveri. Eli sitten meidän täytyy värittää korvat. Korvat kanssa on liilan, noin. Korvanypykät, noin. Sitten harja, tukka. Tukka on punainen. Vähän liian punainen. Vähän liian punainen. Noin. Sitten siinä on keltaista. Oi, on kaunis keltainen. Sitten siinä on liilaa. Noin. Sitten samaa liilaa me käytetään täällä. Nyt se onkin tuosta tukan keskiosassa. Noin. Samaa keltaista otetaan tuosta väri. Keltaista käytetään tässä. Noin. Noin. Oho, meni kavion päälle. Ei se haittaa siitä kaviosta väri. Noin. Ja sitten punaista tosta. Ups. Noin. Ja sitten samalla punaisella mennään täällä hännässä. Otetaan liilaa tosta. Sitten se on tuolla alapuolella nyt. Ja sitten ottaa keltaista. Ja saatiin mahtava yksisarvinen. Kumpi on kivempi? Mitäs meidän puuttuu? Aha, me puuttuu 2 asiaa. Me puuttuu väri tosta yksisarvesta ja se on tämmöistä vähän tummemman keltaista. Mä otan vähän tosta punaista mukaan tuohon keltaiseen ja laitan sit siihen väriin noin. Mä maalaan tätä siihen samalla suunnalla kuin mitä ne kierteet menee. Ja sitten sit meillä on enää jäljellä hyppynaru. Ja sitten meidän yksisarvinen on valmis. Hyppynaru. Melkein se on itse asiassa saman väri kuin toi sarvi. Mutta mä vaihan siinä tapauksessa kynää. Tuleeko tästä kiva jälki? Tulee. Joo, okei. Ja piirtämisessä ei tarvi olla hirveän jäykkä. Niin nyt mä teen niin, että mä vaan laitan kynän tähän toiseen käteen ja mä vedän vaan sellainen rennosti tosta tuohon toiseen käteen ja katsotaan millainen viiva siitä tulee. Eli tästä lähtee. Noin. Laitetaan vielä. Eli se pitää, nyt meni väärälle tasolle. Se meni noiden juttujen alle. Tehdään se ihan uudelle tasolle. Tämmöisiä ongelmia sulla ei ole, kun sä piirrät paperilla. Mulla pitää näitä tasoja hallita. Me opetellaan niitäkin, eli vedetään uusiksi tosta. Noin. Mitäs mieltä olet meidän hyppivästä yksisarvisesta? Kerro toki kommenteissa, millainen kokemus, jos seurasit mukana tämä video oli. Mä voin kirjoittaa vaikka kuule tähän näin, mistä sä pääset mukaan
tunneille. Se on raccoonbox.com/RA. RA on lyhenne Raccoon Box Art Academystä. Sitä siihen vähän väriä. Noin. Ja siellä on lisätietoa musta, kursseista, mitä opetellaan ja kuinka paljon maksaa. Se maksaa 25 € per osallistuminen ja se on per tunti. Ja sillä päästään mukaan. Joka viikko torstaisin on Raccoon Box Art Academy -opetusta. Ja mä luulen, että itse asiassa mä nautin tämän videon tekemisestä, niin voi olla, että mä jatkan näiden videoiden tekemistä myös. Mä haluan muistuttaa sua kuitenkin, että silloin kun sä oot mun kanssa videoyhteydellä, niin sä opit tosi tehokkaasti, koska me mennään niin kuin, siinä ryhmässä ensinnäkin on vain 4 ihmistä, se on melkein kuin yksilöopetusta, ja me mennään aika rauhalliseen tahtiin, ja meistä tulee taitavia piirtäjiä, kun me tehdään se yhdessä. Nyt mä lähden uimaan. Mä tykkään harrastaa kylmävesiuintia ja itse asiassa mä asun tällä hetkellä Amsterdamissa ja täällä on keli, olisiko jotain 10, vesi on varmaan jotain 7, niin nähdään taas seuraavalla videolla ja mä toivon, että mä näen sun kanssa Raccoon Box Art Academy -tunnilla videoyhteydellä. Mun nimi on Konstantin Nikkari, moikka!